No niin, nyt tultiin Kuha-keisari. Mikä sun nimi, kun ei nähty pitkään aikaa? Kuha-keisari. Ei ole nähty pitkään aikaa, niin muista nimeäkään edes. Markus. Kuha-keisari Markus niin pyysitte nyt kun viime vuonna tällä videolla oli puhetta, että että tehdään tämmönen talviverkkojen ensiasennus, kun silloin vaan nostettiin kuhaa, niin että miten se tehdään niin kun ekana kertana, kun se laitetaan sinne, niin. Make pyysi, että nyt mennään tekemään tämä homma. Ihan ensimmäinen kerta ei ole, että me ollaan jäät on käyty viikko sitten mittaamassa paksuudet, että sen takia nyt mennään Mönkialla suoraan eikä mittaalla, että ne on tehty niin kuin etukäteen. Turvallisuus ensin, eli niin. Jäätä on 20 senttiä, 30 senttiä. 30 senttiä suurin piirtein. Niin. Ja minä olen täällä nimittäin tämmöisillä piiskareilla, ettei varmaan sitten satu mitään vahinkoa, nimittäin toista kertaa ei saa kaatua. Olen täällä vaan nyt kameramiehellä niin kuin aina muullonkin, mutta nyt oikein luvan kanssa. Mitä en voi tehdä. Aika paljon romua pitää olla kans, että nämäkin hommat saa. Moottorisaha on tärkeä väline kanssa. Lihavat miehet ei käsin sahata. Kyllä täällä ei semmosia miehiä oo. Joo, nyt. Ootellaan tuommoista hämärää, että nähdään kun se sukkula menee Veenukseen, eiks niin? Just. Jään alla näkyy valo, pitäis kuulemma näkyä. Niin terveisiä Lehtoselle, laitetaan tähän soimaan taustalle Kikkaa. Sukkula Veenukseen. Hei, katos, oli hyvä systeemi tehty, kun mulla on tästä rungosta kulunut, ettei se Makitan oma kahva ei enää pysy, kun toi on kulunut toi ura. Niin. Tehty tällainen. Juu, aivan. Apukahvasysteemi. Ei mene ranteet. Niin. Ehkä. Minusta ei oikein mitään apua, mä yritän pysyä vaan pystyssä ja olla pois edestä, niin siinä on meikäläiselle hommaa jo ihan riittävästi. Mitään jahtia ei oo kerennyt oikein voikkaa, että jos menee tonne jänispassiin tai kaurispassiin, niin se kuitenkin lähtee vielä tuo oja yli ja sitten sattuu ja niin, hei! Niin. Onhan meillä bonushomma verkon jälkeen, jos me oikein innostutaan. No. Mulla on tuossa 3 niitä marepyydyksiä, muuten laitettiin viikko sitten. Marepyydyksiä? Niitä, mitä mä oon laittanut kuviakin niistä. Niitä pitkiä. Kalatupa. Ootko sä kattonut vielä niitä? Ei. Ekaa kertaa ne vain tuotiin, kato kun käytiin ne jäät mittailemassa. Joo, jos meillä riittää aika ja mielenkiinto, niin yhden vois katsoa. Me jaksetaanko kaikki, ne on pohjia myöden jääs, mutta niin. Moottorisaha on mukana. Sellainen bonushomma, jos verkot menee hienosti eikä vastusta. Juu. Ja mikäpä se vois mennä pieleen. Niin, nimenomaan. Pääsin kyytiin ehjänä. Hei, ja sulla on sitten johonkin vaiheessa tehtävä, kun se mun GPS ei toimi. GPS-tehtävä? Niin, kai sä otit puhelimen mukaan. Tutkimattomalla alueella mulla on GPS-tehtävä, niin kyllä tänne Mönkiä pitää käyttää, nimittäin tänne on matkaa varmaan 700 metriä. Ei kukaan kävele semmosia etäisyyksiä. Ei, ja luntakin vielä jäällä ainakin 300. Ja pimeä tulee ja vois katsoa, tämä on tässä ajolinja. Joo. Onko se rannasta voi kilometri, kun se on kuitenkin näin kaukana? Ei, mä katsoin, että 800 metriä. Joo. Tämä on se paikka, muistatko mistä viime videolla saatiin parhitasta kuhaa? 22 metriä. Joo. Se on hyvä. Oho. Onneksi ei oo enempää lunta. Ikävän kovaa. Näkyykö se sukkula tästä lumen läpi? Se punainen valo, minkä mä oon siihen jälkeenpäin nostanut. Niin. Pitäis näkyä, jos on tarpeeksi hämärä, niin joo. Lumenkin läpi. Ai että. Tää on kyllä mielenkiintoinen nimittäin. Kyllä mä periaatteen tiedän, mutta en ole koskaan ollut paikalla, kun se tehdään. Ja minä olen moottorisahamies näkystä. Mikä voi mennä pieleen. Voit hakea sieltä verkkolaatikosta ne 2 jääruuvia. Jääruuvia. Mahtuuko meidän kuhat tuolta? Mahtuu. Nämä jääruuvit on nimittäin mistä?
Väinöstä. Väinö bunkkerista. Minä oon etsinyt missä ne on, mutta ne on täällä. Mä ajattelin, että saadaan samalla mitata jään paksuus. Niin. Otetaan se jäälle. Siellä pitäisi olla, niin, saatan taas sinne verkkolaatikon. Niin. Siellä pitäisi olla sitten mitta. Mitta. Kyllä isi Eero sanoisi jo, että nyt pitää säätää tuo Husqvarna tyhjäkäyntiä. Niin pitäisi. Juuri pysyy käynnissä. Voi sammuakin, kyllä käy niin vähän. No sammu se sieltä sitten. Joo. Kato, tuo on ostohomma minun homma nimittäin tuo Mave. Kato, Niin tuo salilla joo. käytyä nimittäin. Kyllä. Joo. Otetaan kato kiinni. Joo. No niin, Mave. No niin, ei kyllä ota sinä vaan kiinni, kun se on- No niin, Mave. mä taisin vaan vähän fleksata. Nyt on ja... Oi! No niin, Siitä saadaan 24 senttiä. sentin meni pieleen mun arvi. Aika Mä sanoin hyvä. 205. 24 senttiä. Se oli ihan kätevä tekniikka. Jääruuvit ja... Joo. Periaatteessahan se normaalisti lykätähän tuonne jään alle, mutta mä halusin nyt katsoa tuon mitan kunnolla. Kyllä Niin. tuo oli komeeta. Kai noin päin se pitää tehdä, niin Mut sitten kun on puoli metriä jäätä, niin kyllä sitten lykkää mieluummin jo alle. ei pitää ottaa vaan riskikaveri mukaan. Niin, tai nostaa 2 palassa. Niin. Sitten kun lähtee sukkulaan. Joo. Niin lähtee sukkulaan. Aivan uudet teräpallat, kuinkahan pystyy, Kyllä kun nyt aamulla laitin. Kyllä Ai, maistuu. ai. Hetko ei olisi jäätä ollenkaan. Niin. Saat suorittaa yhden työtehtävän. Noniin. Saat koukata nämä narut tuolla raudalla. Ja mittaa tarvitaan muuten vieläkin. Noniin. Meidän pitää varmistaa se, että paljonko on vettä. Ja mitalla. Niin kun no ei muuta oo. Se kato kastuu ja sitten se... Mä unohdin sen mittanarun kotiin, niin Mä veikkaan, että 1,7 metriä. sitten on huono tilanne. Sitten ei Olisiko saada 2,30 parempi? olisi. Tästäkö vaan mittaa vai? Siitä vain, sitten kun tuntuu pohja, niin sitten se Sitten on... kun tuntuu hyvälle, niin Niin. aika harvoista saa ihan pohjaa. Tuossa poliisilla mä en näe. 2,30. Mähän taisin sanoa 2,30. Kun sä et ekasta hyväksynyt. 2,30. Joo. Tämä jääty sitten tämä väri. Ja siitä otetaan 25 senttiä pois, niin no 2 metriä on vettä jään alla, eikö? Joo. Laita taskuhun vielä se. Se pitää sitten tuolta päästä, ei tarvitse varmistaa, mutta tuolta matalan päästä pitää vielä No, mutta se on varmistaa. kohta sitten, jäässä kun- tuo. Nyt saat koukata ne narut tuolta. Saanko mä tehdä oikein jotakin? Joo, Vähän mahtavaa. Flumpsathan tuonne järveen. Se on tuolla jossakin vai? niin. Oletaan. Tulikohan sitä mitään? Tuli. Het molemmat sain. Et molemmat kerralla. Niin kuin pitääkin. Ja mä verin ne heti tonne moottorisahanurahan niin kuin kuuluukin. Niin kuin kuuluukin. Noin. No sähän voi periaatteessa mennä sinne odottamahan mihinkä se tuloo. Rakkeri käteen ja pistä pistehen ja kävele tuonne sitten 57 metrin päähän. Tähän laitat, kato talletuspiste ja sitten 57 metriä, niin sä oot suurin piirtein lähellä mihinkä se kuuluu. Saat ottaa jo vaikka lapion valmiiksi mukaan. Tässä on sitten oikein mörkökaira. Paikkapiste omaan sijaintiin. Joo. Saatari, kun oli paljon tehtäviä taas tutkimattomalla alueella. Jaha, sielläkö se itse Venus on? Onko se mennyt sen tosiaan Venukseksi? Joo. Minkä takia? En tiedä. Sitä saa kukaanenkin miettiä. Sitten siellä on, on talvirenkaita ja on kesärenkaita ja
Se on se biisikin, se kesärenkaat. Ja tää on nyt sitten se vilikutin. Onko se semmonen, mikä kelluu? Oh, Jolloin se on ihan jään pinnasta, tulee tuon raketin perässä. ainakin on kellun, kun viimeksi on käytetty. Nyt kun se meillä käy, niin tämä video loppuu siihen, että kun lopetetaan vaan, että raketti hävisi. Joko mä lähden? Sitten tärkein meidän unohtua keinosiementä ja hanska. Keinosiementä ja hanska. Tässä on A.k.a. Sukkulan lähetin. ei Sukkula lähetin. Niin. Ei muuta Teemu, Muistaa. mikä paikka sulla olikaan kipiä, niin me ruvetaan tutkimaan. Minä lähden. Onko suunta oikea? Oh. Reijän suuntaisesti yritän laittaa, eli näin. Mutta No ei niin, tämä reijän välttämättä suunta. sinne mene, mihinkä mä haluan. 57 metriä verkko. Sukkula lähtee tulemaan jään alla. Sen pitäisi tämän lumen läpi näkyä vielä. Ja meidän pitää mennä 57 metriä. Otetaan missä mennään. 38 metriä on nyt. 38 metriä on nyt meidän etäisyys tuolta. Jatketaan matkaa. Elikkä vielä parikymmentä metriä. Aika pitkä se vaan on kuitenkin. Rupee hämärtämään kivasti. Hämärällä onnistuu paremmin, se näkyy tuo. Ei auringonpaistella teetetään. Nyt on 53. Nyt on 56 metriä. Onko suuntima oikee? Vähän ehkä tuonne päin. Tänne. No ne. Äänikin kuuluu. Näkyykö? Joo. Eikö aika hyvä se punainen? Oh. Näkyy tuo vihreäkin. Joo. Tähänkö se jäi? Siihen jäi. Ei menty kuin 4 metriä ehkä vinaa. Kyllä se suunta oli oikea, että mulla meni vaan 5 metriä pitkäksi. Menikö vielä 5 metriä pitkä? Mä menin tuonne seisomaan ensiksi. Joo, näköjään. Mutta Mutta eikö näy mahtavasti? aika hienosti kyllä. Tuolta Sukkula tuli. Näkyy hyvin tuonne. Olisiko 5 senttiä lunta? Paakkuun tuolta lunta, niin hyvin niin näkyy kyllä, ettei mitään ongelmaa. Ja Kato, nyt näkyy Sukkulakin lävitse. En tiedä näkyykö kuvas, mutta... joo, tuossa on Sukkula, näkyy vanha valkoista ja ei punainen pää. Ja Joo. sitten vaan siihen reikään. Ei ihan Sukkulan päähän, mutta melkein. Nyt kun tää jää kastuu, niin nyt se Sukkula näkyy aivan selvästi. Joo, niin on. On kätevää. Ennen vanhaan, kun ei ollut sukkuloita eikä valoja, niin tää oli vähän korvakuurulla homma, mutta... Se ideahan olisi, että se uisi tänne itse, mutta Niin. en mä jaksanut nyt enempää takuta. Se melkein osuu, mutta ei ihan. Joo, se reikä tuli sivu. Se on pääse, kun saa sen pois sieltä. Niin. Noin. Kaveri tullut sieltä. Se veden syvyys, varmista. Veren syvyys. Paljonko pitäisi olla vähintään, jos verkko on 150 senttiä ja siihen pitäisi saada niinku 190, Joo, ihan. pitäisi olla niinku jään alla. Oo, sehän kato tulee niin Tuossa. 2,20. Mä vien tuon jo pois ja raketin pois. Sitten kun mä huudan, niin saat ruveta keräämään verkkoa. Sitten kun verkko on kerätty, tulee se pää, niin sitten taas muistat, tuo voit vaikka purkaa valmiiksi. Niin sitten tämä lukko vain siihen verkkoon kiinni ja sitten kun on kiinni, niin huikkaat mulla, niin mä vedän vähän tuonne päin. Nyt en kyllä yhtään ymmärtänyt, mutta varmaan helposti menee. Mä huudan sitten, tai Mä soitan. huudan sitten. Mun piti vaan olla piellysmiehenä tiellä, mutta ei, tämähän meni taas työnteoksi. Nyt vedetään siis verkko tänne. Tuolla narulla. Mä yhtään kuunnellut, kun se jotakin opasti, että nyt pitää tehdä seuraavaksi.
tuo piti purkaa ja tästä piti varmaan vetää tai jotakin. No niin! Mitä mä nyt teen? Saat ruveta vetämähän! Vetämähän. Mun hanskat kastuu, hei. Tämähän on mukavaa. Onko vauhti hyvä? Joo. Onko tämä jatkos vai päätykappale jo? Tää punainen. Mitä? Nyt oli tämmönen jatkospala. Joo, ja vielä on puolet jäljellä, se on puolivälin merkki. No niin, mä ajattelin. Mun pitää nyt tehdä mihinkään hommiin joutua ollenkaan. Mun piti ottaa kunnon märäkäkestohanskat, mutta eihän mä ottanut, kun mä en tiedä, että mä joudun hommiin täällä. No nyt tuli! Tuliko lukko? Joo! Nyt sitten laitat ensiksi siitä rististä sen toisen lukon kiinni ja sitten otat vasta sen yhden lukon irti, ettei karkaa. Kyllä minä en tee virhettä. Nyt se on kiinni ja nyt toinen irti. Nytkö päästään tämän ristin tonne? Joo. Silläkö on hyvä? Sano sitten, kun oot pudottanut, niin mä vedän vähän tänne päin. Joko naru pannaan tonne veteen, että se ei pääse jäätymään tähän pinnalle. No nyt on. Ihan märät hanskat. Ei kannattaa panna taskuun, koska märillä hanskoilla tulee varmasti kipeäksi. Hienosti meni. Noin helppoa se on. Näin helppoa. Vähän piti takuta, kun on ensimmäinen kerta taas, mutta... Joo, kun ne verkot piti liittää yhteen, ne oli 30 metrin pätkissä. Niin. Nyt sitten tämä saisi jäätyä, kato suorahan vielä. Joo. Mutta joskus otahan moottorisahalla, ettei sitten käy niin, että se sahaa tikun poikki. Noin ihanasti asettelu siihen. Pysyykö siinä? Pysyy. Sä saat ottaa... Otatko sä narun päästä kiinni? Minä vedän naru perässä, se oikeenee sitten siinä. Niin, toivottavasti. Kyllä mä yritin laittaa sen nätisti kerien. Kyllä se pitäisi, kun se jäätyy, niin tullaan vaikka tyhjää. Noin vaan. Ensimmäinen verkko oli siinä ja... Nyt on näköjänsä, kun on näin vähän lunta, niin näkyys toi koneen omakin laasi. Joo, näkyy, mutta ei ollenkaan... Kun toi väläkyttää, niin se herättää huomiota sillä Ei lailla. ollenkaan niin hyvin. Mä ensin löysin punaisen ja sitten kun menin kattoo lähempään, niin sitten löytyi se vihreä siitä. Joo. Ja nyt löytyy vielä helpommin. Joo, tuli hämäräämään. Joo. Ota tuo lapio ja sitten saaks kyllä sä lipunkin saat samaan käteen. Tähän jäädään seuraamaan nyt tilannetta sitten. Arvaa, onko joskus mennyt naru poikki ja juostu koneen perästä toisen vähän järviin? Häh? Ei oo koskaan Ei käynyt. oo, eikä varmaan kellekään muullekaan ole ikinä käynyt. Onko se oikeasti keinosiementen hanska? On. Vau. Kyllä vihreäkin näkyy, mutta kyllä punainen herättää huomiota. Joo. Täällä se menee. Siihenkö? Joo. Tämä on kyllä joku amerikkalaisten lapio, kun puuttuu tuo kahva. Näitkö sä? Mä erotan sen näin, katsotaan tulooko, onko se tämmössä linjalla. Sitten jos se tulee reiästä se kone, niin nyt siitä kummiletkusta niin kauan, että se sammuu. Ja sitten saat jäädä tänne. Kummiletkusta. Asia selvä. Tai narusta. Juu. Sitten mä vedän taas se. Älä varo, kun jos se tulee reikähän, että se pyöristäkin on saatanan terä. Ei. Tai ota ainakin eri puoli, mikä jalka on kipiä. Niin... Juu. Sitten on kädet, sormet irti. Kyllä. Tämä on ihan mukavaa puuhaa.
Näin sen niinku kuuluu tulla. Mistä piti vetää? Narusta Tuo. vain. Osasin. Ja tuolla. Noin. Hyvä, hyvä. Nyt on perjantai-ilta. Koska mitäpä muuta sitä ihminen tekisi perjantailtana, kun on jäällä vetämässä narua, verkkoja veden alle, tai jää alle siis. Sunnuntaina tullaan kokemaan sitten, että onko meillä kuhaa täällä, ja jos on, niin hieno juttu. Ja se varmaan ei tule tälle videolle, vaan nyt kun saadaan nämä tänne, niin käydään ehkä kurkkaamassa sitä madehommaa tossa, mutta kokeminen, verkkojen kokeminen on sitten sunnuntaina. Vedäpä 2 metriä. No niin. Vielä. Soppa, odotetaan hetken, että verkko uppoaa. On niin kuiva verkko, että ei meinaa mennä reikähän katto. On niin kuiva, ettei mene reikää. Juu. Pitäis kotona valmiiksi kastella varmaan. Joo. Hyvin tulee. Joo, ei oo kuiva, ei oo hyvä. Ei. Täällä on kostia. Märkä olisi oikeinkin hyvä. Ja puoliväli. Onpas se nyt taas pitkä jotenkin. Pitäis olla aivan justihin siinä. No niin. Ensin pannaan toinen varmasti kiinni ja sitten vasta irrotetaan. Saako laittaa? Joo. Nyt ei kyllä näe enää. Valmis. Lippu paikalle. Tuoko romut sinne? Joo. Katso, että se tikku taas jäätyy niinku pystyyn. Joo, mä yritin laittaa, tuskin onnistuu. Eikö se ole lopuksi aika simppeli homma? Oh. Kyllä periaate nyt selvisi, juu. Saat kunnia tehtävä. Niin, kelata tuo tonne takaisin. Mistä arvasit? Yllätys. Hanskat jää kiinni tähän kahvaan. Kyllä tämä on semmonen rämppä, että tää pitäisi tehdä kyllä uusiksi. Ei oo taas, mikään ei oo hyvä. Mikä ei oo hyvin? Mut kyllä mäkin oon haaveillut sellaista porakoneversiota. Niin, sekin olisi hyvä. Eikö olisi niinku hassumpi? Alapo on tehnyt, kato, tämän hienon sukkulalaatikon. Meillä sitä pitää vaalia tätä konetta, niin tarvitsee joka vuosi ostaa uusi. Mutta ajattele, tällainen kone ja kuinka paljon tämä helpottaa asioita, niin 69 €. Ei oo kallis. Eihän oo kallis. Ei kansi tehdä itse enää hirveä. Ei aivan hirviästi kannata niinku muuttaa systeemiä itse. No tuon valon mä sitten hommasin bonuksena, kun kyllä toi punainen, kun se... Tai kyllä toi vihreäkin näkyy yhtä hyvin, mutta senkin pitää sillä lailla väläkkyä. Niin pitäisi Se joo. herättää huomiota enemmän kuin se niinku väläkkyy. Vehkehet kyytihiia. Olis kyllä vähän enemmän pitänyt vastustaa, tää antaa vähän liika helpon kuvan tästä. Ei kun me ollaan vaan kato niin hyviä. On koskaan ollut näin hyvää kuin apuviestä. Ei. Melkein tiesin mitä tein, mutta... Pannaan kansi kiinni ja... Miten on? Mennäänkö katsomaan sitä madehommaa vielä? Kyllä me yksi katsotaan. Katsotaan. Eikö katsota? Juu. Joo. Käydään katsoa madehomma vielä ja... Katsotaan ne siinä käy ja... Sen verran ahanne pitää, että yksi pitää katsoa. Joo. Jos ei kaksikin. Jos ei kaksi sitten juu. Niin.